Antonio Pizzonia, Cristiano D'Amato David Coulthard, Fernando Alonso, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frentzen, Jenson Button, Juan Pablo Montoya, Jarno Trulli, Jos Verstappen, Zach Villeneuve, Justin Wilson, Kimi Räikkönen, Mihail Schumacher, Mark Weber, Nick Heidfeld, Olivier Panis, Rubens Barrichello, Ralf Föhrman, Ralf Schumacher, Antonio Pizzonia, Cristiano Damatti, David Coulthard, Fernando Alonso, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frentzen, Jenson Patton, Juan Pablo Montoya, Jarno Trulli, Jos Verstappen. Jack Villeneuve, Justin Wilson, Kimi Räikkönen, Mihail Sumaher, Mark Webber, Nick Heidfeld, Oliver Panis, Rubens Barrichello, Ralf Föhrman, Ralf Sumaher, Antonio Pizzonia, Cristiano Damatta, David Coulthard, Fernando Alonso, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frentzen, Jenson Patton, Juan Pablo Montoya, Jarno Trulli, Jos Verstappen, Jack Villeneuve, Justin Wilson, Kimi Räikkönen, Mihail Sumaher, Mark Webber, Nick Heidfeld, Oliver Panis, Rubens Barrichello, Ralf Föman, Ralf Sumacher, Antonio Pizzonia, Cristiano Damatta, David Coulthard, Fernando Alonso, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frentzen, Jenson Button, Juan Pablo Montoya, Jarno Trulli, Jos Verstappen, Jack Villeneuve, Justin Wilson, Kimi Räikkönen, Michael Sumacher, Mark Weber, Nick Heidfeld, Oliver Panis, Rubens Barrichello, Ralf Föman, Ralf Sumacher. Kyllä siltä vaikuttaa, että hänen Najon saa nyt ohi. Pettyneen kuljettajan nimi on... Aivan niin, olet oikeassa. Mikä hän tässä on ongelmana, kun hän näytti pärjäävän hyvin aina tähän asti? Sankkaa savua joka puolella. Tästä voi aiheuttaa vaara tilanteita muille kuljettajille. Hänen on löydettävä turvallinen paikka radan reunasta. Niin, autoon tuli joku suurempi vika. Mikä pettymys tälle tallille, joka on paiskinut kovasti töitä uskottavuutensa eteen? Hän kokee katkeran pettymyksen joutuessaan pois kisasta tässä vaiheessa. Pelisi on pelattu. On diskattu kilpailusta, koska hän ei huomioinut aikaisemmin saamaansa pakollista varikkokäyntirangaistusta. Ei saapunut varikolle kärsimään aikaisemmin saamaansa Stop and Go-rangaistusta. Nyt hänelle näytetään mustaa lippua, joka tarkoittaa, että kilpailu on hänen osaltaan ohi. Sai kolme kierrosta aikaa tulla varikolle kärsimään saamansa pakollinen varikkokäyntirangaistus. Ohitetaan kierroksella ja hänelle näytetään sinistä lippua. Näkee edessään liehuvat siniset liput. Hänen on päästettävä takaa tuleva kuljettaja ohitseen. Pidättelee takanaan oleva autoa, jonka kuljettaja yrittää ohitusta. Hänelle näytetään sinistä lippua. Ja keltaiset liput liehuvat. Keltaiset liput liehuvat. Keltaiset liput on otettu esiin. Kuljettajien on hieman hiljennettävä vauhtiaan. Jotain on täytynyt tapahtua radalla. Keltaiset liput liehuvat. Ajaa leveäksi, mutta onnistuu säilyttämään ajokkinsa hallinnan. Ei aivan onnistunut äskeisessä kurvissa. Hänellä menee leveäksi. Epäonnistui varmasti jarrutuksessa juuri äsken. On todella joutunut taistelemaan pysyäkseen radalla. Sanonpa vaan, että tuo auto sai rutkasti maurioita törmättyään kuljettaja. Hän on kärsinyt melko kovan kolauksen takapäin. Nämä kaksi autoa kolaroivat todella rankasti. Ja näyttää siltä, että toisena tässä kolarissa oli... Nyt tuli paha kolari ja toisena osapuolena on... Ja katso! Mojovaan kolariin on joutunut. Melko rankan kosketuksen sai. Hirvittävään kolariin joutui... Oliko se osuma? Kyllä, luulen, että hän tönäisi juuri edessä olevaa autoa. Ja he osuivat toisiinsa. Näytti siltä, kuin hän olisi tönäissyt etumaista autoa yrittäessään ohittaa tätä. Törmäys takapäin. Tuossa tuli juuri kevyt tönäisy takimaiselta autolta. Ja näyttäisi siltä, kuin olisi sattunut vähäinen kosketus. Toisena osapuolena. Ja kaksi autoa kolistelevat toisiaan. Vastapuoli näytti olevan seinään. Auto ainakin kärsi tuosta ja voi hyvinkin olla, että kisa on ohi kuljettajalta nimeltä. Sinne meni. Hän törmäsi seinään ja luulenpa, että se saattoi olla päätös hänen kisalleen. Siinä rysähdettiin kunnolla estettä päin. Ja nyt kolisi pelti. Toivotaan, että hän on kunnossa tuon törmäyksen jäljiltä. Näyttää siltä, kuin hän olisi juuri tehnyt tuttavuutta seinän kanssa. Hän osui laitaan. Se oli vain vähäinen isku ja hänellä on tuuria, kun hän pääsee jatkamaan matkaa ilman vaurioita. Tuossa oli kevyt kontakti muuriin. Hän saa kiittää onnea, mikäli hänen autonsa selviää näillä nopeuksilla tuollaisesta. Pizzonia! Damat. Kulthard, Alonso, Fisikella, Frentseen, Batton, Montoya, Trulli, Verstappen, Villeneuve, Wilson, Räikkönen, Suomaher Weber, Heidfeld, Panis, Parikello, Föman Ralf Sumaher, Pizzonia, Damatta, Kulthard, Alonso, Fisikella, Frentseen, Batton, Montoya, Trulli, Verstappen, Villeneuve, Wilson, Räikkönen, Sumaher, Weber, Heidfeld, Panis, Parikello, Föman, Sumaher Jr., Pizzonia, Damatta, Coulthard, Alonso, Fisikella, Frenzen, Batton, Montoya, Trulli, Verstappen, Villeneuve, Wilson, Räikkönen, Sumaher, Weber, Heidfeld, Panis, Parikello, Föman, Ralf Sumaher, kaikki autot ovat järjestäytyneet lähtöruudukkoon ja odotamme, että vuoden 2003 Australian Grand Prixin osakilpailu käynnistyy. Yksi valo, kaksi valoa, kolme valoa, neljä valoa, viisi valoa! Olemme Itävallassa ja vuoden 2003 Grand Prix on alkamassa. Odotus täyttää sekä katsomon että autot lähtöruuduissa. No nyt tulee ensimmäinen valo, sieltä tulee toinen, kolmas, neljäs ja viides valo. Sekä lähtöruudukossa että katsomossa ollaan valmiita vuoden 2003 Brasilian osakilpailun käynnistymiseen. Vielä kun valot syttyisivät, niin kisa lähtisi käyntiin. Ja nyt ne syttyvätkin yksi kerrallaan. Vuoden 2003 Kanadan Grand Prix on aluillaan. Autot lähtöruuduissaan odottavat kisan käynnistymistä. Enää vain valojen syttymistä odotellaan. No sieltä tulee ensimmäinen yksi kerrallaan. Vuoden 2003 Saksan Grand Prix on käynnistymässä. Autot ovat jo paikoillaan Hockenheimin lähtöruuduissa ja valmiina starttiin. Kaikki odottavat vain, että valot syttyisivät, ja nyt syttyvät yksi kerrallaan. Kuljettajat odottavat autossaan kärsimättöminä, kuten mekin, että Espanjan vuoden 2003 Grand Prix pääsisi käyntiin. Kaikki odottavat valojen syttymistä, ja odotus päättyy, ensimmäinen valo syttyy juuri. Lähtöruudukoissa ovat autot valmiina, ja kaikki odottavat vuoden 2003 Euroopan Grand Prix starttia. Nyt syttyy ensimmäinen valo, toinen valo, kolmas, neljäs ja viides. Autot ovat valmiina lähtöruuduissa ja odottelevat Ranskan vuoden 2003 Grand Prixin alkua. Sieltä tulee ensimmäinen valo, toinen, kolmas, neljäs ja viides valo. Tervetuloa brittiläisen moottoriurheilun mekkaan Silverstoneen. Vuoden 2003 Britannian Grand Prix on käynnistymässä. No nyt syttyy yksi valo, kaksi, kolme, neljä, viisi. Täällä Unkarissa Pusta Mailla on käynnistymässä vuoden 2003 Grand Prix-kilpailu. Ja heti tulee sieltä ensimmäinen valo, toinen valo, kolmas valo, neljäs ja viideskin valo syttyy. Italian vuoden 2003 Grand Prix on juuri alkamassa. Tänään on sääkin varsin suotuisa ajamiselle. Odotettavissa on siis komeaa menoa. Kaikki odottavat enää valojen syttymistä. Japanin vuoden 2003 osakilpailun starttia. Tämä on aina ollut yksi suomalaisten suosikeista, joten toivotaan parasta. Nyt on se hetki, kun odotellaan valojen syttymistä ja sieltä tulee ensimmäinen valo. Kaikki autot ovat lähtöasemissaan ja vuoden 2003 Malesian Grand Prixin alkamista odotellaan. Sieltä syttyykin ensimmäinen valo. Tulee toinen, kolmas, neljäs, viides. Kaikki autot ovat valmiina lähtöön. Vuoden 2003 Monacon Grand Prix. Odotamme valojen syttymistä. Siellä syttyy ensimmäinen valo. Toinen, kolmas, neljäs ja viides valo. San Marinon vuoden 2003 Grand Prix on alkamassa. Valojen syttymistä odotellaan kovasti. Tätä syttyykin ensimmäinen valo. Tulee toinen, kolmas, neljäs, viides. USA on vuoden 2003 osakilpailun starttiin. Tällä säällä on hyvä ajaa ja tänään tulemmekin varmasti näkemään komeita suorituksia. Valojen syttymistä vielä odotellaan. Kaikki autot ovat järjestäytyneet riviin asiaan kuuluville paikoilleen lähtöruudukkoon. Valmistaudutaan vuoden 2003 Australian Grand Prix starttiin. Tähän starttiin voi itse kukin olla tyytyväinen. Tungos on kova ennen ensimmäistä mutkaa. Parhaita paikkoja ei ole montaa. Saapa nähdä, kuka vilahtaa kärkeen ensimmäisessä mutkassa. Ja niin autot syöksyivät liikkeelle. Se oli onnistunut lähtö kaikkien kohdalla sateesta huolimatta. Nyt nähdään kuka on kuka, kun lähestytään sateessa ensimmäistä mutkaa vasempaan. Näin mallikkaasti lähtö tapahtui sadekelillä Notre Damen saaren radalla. Tähän asti on ajo sujunut siivosti, mutta miten käykää sitten ensimmäisessä mutkassa, kuka menee johtoon? Vuoden 2003 Saksan Grand Prix on käynnistymässä. Autot ovat paikoillaan Hockenhammin lähtöruudukossa ja valmiina starttiin. Kaikki odottavat vain, että valot syttyisivät ja sieltä ne tulevat yksi kerrallaan. Ja he syöksyivät matkaan sateen keskellä. Tähän asti on ajettu puhtaasti ja siististi ja nyt tullaan juuri ensimmäiseen kurviin. Ja näin he rynnivät matkaan sateesta huolimatta. Hienosti meni tuo lähtö joka kuljettajalta. Nyt käydään kovaa kamppailua edullisemmasta asemasta, kun ensimmäistä mutkaa lähestytään. Liukkaasti lähdetty märältä pinnalta. Tästä lähdöstä ei kukaan voi valittaa, se sujui hienosti. Tullaan juuri ensimmäisen mutkaan ja katsotaan, kuka lähtee johtamaan joukkoa tällä nopealla Magnikuurin radalla. Startti meni hienosti, nyt on aika kuljettajien kirje etumatkaa ennen ensimmäistä kaaretta. Hienosti menee ja kuljettajat ohjaavat kaarteeseen. Katsotaan, kuka nappaa kärkipaikan. Täällä Unkarissa on käynnistymässä vuoden 2003 Grand Prix-kilpailu. Sekä katsojat että kuljettajat ovat täysin valmiina lähtöä varten. Kunhan valot vain syttyisivät, niin päästäisi liikkeelle. Italian vuoden 2003 Grand Prix on juuri alkamassa. Tifoosit ovat vallaneet aitiot tuttuun tapaan, mutta on mukana on myös muutama sitkeä suomalainen lippuineen. Kaikki odottavat enää valojen syttymistä. Autot ovat paikoillaan lähtöruudukoissa odottelemassa Japanin vuoden 2003 osakilpailun starttia. Nyt on se hetki, kun odotellaan valojen syttymistä. Noin lähtivät autot vauhdikkaasti liikkeelle. Lähtö meni hienosti kurjasta kelistä huolimatta. Nyt vain jännitetään, kuka tulee mutkasta ulos sadesuihkun saattelemana ensimmäisenä ja ehjänä. Sinne menivät! Kuljettajat hoitivat startin ammattitaidolla. Puhdasta peliä tuntuu olevan ensimmäisen kaarteeseen ajettaessa, vaan kuka karkaa johtoon. Ja autot lähtivät matkaan. Tämä lähtö onnistui, mutta sadekeli tulee aiheuttamaan ongelmia, se on varmaa. Saa nähdä, kuka ottaa johtopaikan. Kaikki on valmista USAan vuoden 2003 osakilpailua varten. Tällä säällä on vaikea ajaa ja tänään tulemmekin näkemään yllätyksellisen kilpailun. Valojen syttymistä vielä odotellaan. Nyt autot ampaisevat liikkeelle. Lähtö näytti onnistuneen jokaisen kuljettajan kohdalta erinomaisen hyvin. Ja nyt lähestytään oikealle taittuvaa ensimmäistä mutkaa Melbourneessa. Kisa näyttää reilulta pelitä, kun lähestytään ekaa mutkaa. Kuka mahtaakaan saada parhaan paikan omilla ajolinjoillaan? Näin startti tapahtui. Tähän starttiin voi itse kukin olla tyytyväinen. Tungos on kova ennen ensimmäistä mutkaa. Vaikuttaa reilulta kisalta ainakin näin alkumetreillä. Saapa nähdä, kuka vilahtaa kärkeen ensimmäisessä kurvissa. Ja niin he syöksyivät liikkeelle. Se oli onnistunut lähtö kaikkien kohdalla. Kuljettajan kesken käydään kovaa kilpailua parhaimmasta paikasta. Ensimmäinen kurvi lähestyy ja tähän mennessä ajaminen on ollut puhdasta. Siivekkeitä tarvitaan keskitasosta ylöspäin ja jousitusta säädetään täällä yleensä keskitason ja pehmeän välillä, jotta saataisiin mahdollisimman hyvä pito radan kumpuilevaan pintaan. Nyt nähdään, kuka ottaa etumatkan ensimmäisessä tiukassa ja melkeinpä pimeässä mutkassa vasemmalle. Ja näin he starttasivat liikkeelle. Mallikkaasti tapahtui lähtö Kanadassa. Tässä autojen sumassa kukin kuljettaja koittaa löytää mahdollisimman edullisen paikan ennen kuin saavutaan ensimmäiseen mutkaan. Tähän asti on ajo sujunut siivosti, mutta miten käykään ensimmäisessä mutkassa? Kuka menee johtoon? Mikä startti? Tämä muistetaan pitkään. Ei turhia tönimisiä tai kolareita. Keli on hyvä ja niin näyttää olevan kuskien keskittymiskykykin tällä hetkellä. Kuka mahtaa johtaa kilpailua startin jälkeen tällä kuuluisella Hockenheimin radalla. Ja he syöksyivät matkaan. Se oli kaikin puolin onnistunut lähtö. Kuljettajat tungeksivat kerätäkseen mahdollisimman paljon etumatkaa ennen ensimmäistä kurvia. Tähän asti on ajettu puhtaasti ja siististi ja nyt tullaan ensimmäiseen kurviin. Kuka ottaa ykköspaikan? Ja näin he rynnivät matkaan. Hienosti meni tuo lähtö joka kuljettajalta. Nyt käydään kovaa kamppailua edullisemmasta asemasta, kun ensimmäinen mutka saavutetaan pian. Reilua peliä näyttäisi olevan, mutta entäs mutka jälkeen? Kuka kiilaa keulaan? Tiukka startti. Tästä lähdöstä ei kukaan voi valittaa, se sujui hienosti. Ensimmäinen kurvi siintää edessä. Kuljettajat kamppailevat edullisimmasta paikasta. Kisa on siistiä. Tullaan juuri ensimmäiseen mutkaan ja katsotaan, kuka lähtee johtamaan joukkoa tällä nopealla mannikuurin radalla. Ja he syöksyivät matkaan. Startti meni hienosti. Nyt on aika kuljettajien kiri etumatka ennen ensimmäistä kaaretta. Pito on silvestoni radalla tunnetusti hyvä, joten toivotaan tiukkaa ja nopeatempoista kilpailua. Nätisti he ajavat ja ohjaavat kaarteeseen. Katsotaan, kuka ottaa kärkipaikan. Liput liehuvat ja ihmisten huudot voi melkein kuulla ulluvovien moottorihirviöiden metelin takaa. Kaikki kuskit panevat parastaan ja kohta selviää, kuka onnistuu parhaiten. Tifoosit huutavat ja punainen meri tulvii yli äyräiden. Kiitettävästi myös Suomen liput heiluvat mukana tahdissa, kun metallihirmut syöksyvät kiertämään tätä nykyajan kolosseomia montsarataa. Kuka mahtaa selvitä maaliin asti selviää reilun tunnin päästä, mutta ensimmäisen mutkan jälkeen voimme todeta, kuka on ollut nopein alussa. Meteliä jyrinä on hurja, kun autourheilumaailman kuninkuusluokamenopelit starttaavat yhdessä matkaan susukaradalle. Ensimmäiset ovat pian jo kaarteessa ja sen jälkeen voimmekin tarkastella, missä järjestyksessä matkaan päästiin. Noin lähtivät autot vauhdikkaasti liikkeelle. Lähtö meni hienosti jokaiselta. Kuljettajat kisavat edullisemmasta asemasta ensimmäistä mutkaa lähestyttäessä. Eipä näy mitään ongelmia mutkaan tultaessa. Nyt vain jännätään, kuka tulee mutkasta ulos ensimmäisenä ja ehejänä. Sinne menivät! Kuljettajat hoitivat startin ammattitaidolla. Tungos on melkoinen, kun lähestytään ensimmäistä kaaretta, sillä kukapa ei haluaisi etumatkaa. Puhdasta peliä tuntuu olevan ensimmäisen kaarteeseen ajettaessa, vaan kuka karkaa johtoon. Ja autot lähtivät matkaan. Tämä lähtö meni hienosti jokaiselta. Parhaasta paikasta käydään kovaa taistoa tultaessa ensimmäisen kaarteeseen. Radalla ei ole ollut ongelmia he ovat ajaneet puhtaasti. Saa nähdä, kuka ottaa johtopaikan. Tunnelma on jännittynyt, kun autot syöksyvät Indianapolisin rata-alueella lähtöruuduistaan kohti kultaa ja kunniaa. Rataa kierretään päinvastaiseen suuntaan kuin Indy-kilpailussa, mutta se ei vauhtia hidasta. Pian selviää kuljettajien järjestys, kun päästään lähtösuoran päässä oikealle kääntymään mutkaan. Sen jälkeen alkaa järjestys varmasti selkiintyä. Nyt autot ampaisivat liikkeelle. Sateisesta säästä huolimatta lähtö näytti onnistuneen hyvin. Kuka mahtaakaan olla ensimmäisenä ensimmäisessä mutkassa? Näin mennään. Sadekelillä! Tähän starttiin voi itse kukin olla tyytyväinen. Tungos on kova ennen ensimmäistä mutkaa, parhaita paikkoja kun ei ole montaa jaossa. Vaikuttaa reilulta kisalta ainakin näin alkumetreillä. Saapa nähdä kuka on kärjessä, kun ensimmäinen mutka on ajettu läpi. Ja näin kaikki autot syöksyvät liikkeelle. Se oli onnistunut lähtö kaikkien kohdalta, sateesta huolimatta. Kuljettajan kesken käydään kovaa kilpailua parhaimmasta paikasta. Ensimmäinen mutka lähestyy. Kuka ottaa ykköspaikan ensimmäisessä mutkassa vasempaa? Ja näin he starttasivat vauhdilla liikkeelle sadekelirenkailla, märkä ja mallikkaasti. Tässä autojen sumassa ja vesisuihkussa kuljettajat yrittävät löytää mahdollisimman edullisen paikan ennen kuin saavutaan ensimmäisen mutkaan. Tähän asti on ajo sujunut siivosti, mutta miten käy ensimmäisessä mutkassa? Kuka menee johtoon? Mikä startti? Tämä muistetaan pitkään. Ei turhia tönimisiä tai kolareita. Keli on märkä ja se vaatii keskittymistä kuljettajilta. Kuka mahtaa johtaa kilpailua startin jälkeen tällä kuuluisella Hokkenaimin radalla? Ja näin he syöksyivät matkaan. Sateesta huolimatta. Se oli kaikin puolin onnistunut lähtö. Kuljettajat tungeksivat kerätäkseen mahdollisimman paljon etumatkaa ennen ensimmäistä mutkaa. Tähän asti on ajettu puhtaasti ja siististi. Ja nyt se tulee ensimmäinen kurvi kuka onkaan ykkösenä, kun sen läpi ajetaan. Ja näin he rynnivät matkaan. Vettä tulee! Mutta hienosti meni tuo lähtö jokaiselta kuljettajalta. Nyt käydään kovaa kamppailua edullisemmasta asemasta, kun ensimmäinen mutka saavutetaan pian. Reilua peliä näyttäisi olevan, mutta entäs mutka jälkeen? Kuka ottaa ykköspaikan? Liukkaasti lähdetty, sadekellistä huolimatta. Tästä lähdöstä ei kukaan voi valittaa, se sujui mainiosti. Ensimmäinen kurvi siintää edessä, kuljettajat kamppailevat edullisimmasta paikasta. Kisa on siistiä, Tullaan juuri ensimmäiseen mutkaan ja katsotaan, kuka lähtee johtamaan joukkoa tällä nopealla, hienolla Magnikuurin radalla. Ja he syöksyivät matkaan. Vettä tulee, mutta startti onnistui hienosti ja nyt on aika kuljettajien kirje etumatka ennen ensimmäistä kaaretta. Pito on Silvestoni radalla tunnetusti hyvä, sateesta huolimatta, joten toivotaan tiukkaa ja nopeatempoista kilpailua. Hienosti mennään ja kuljettajat ohjaavat kaarteeseen. Katsotaan, kuka ottaa kärkipaikan. Liput liehovat ja ihmisten huudot voi melkein kuulla ulvovien moottoreiden metelin takaa. Kaikki kuljettajat panevat parastaan ja kohta selviää, kuka onnistuu parhaiten. Vaikka on sadekkeli. Vettä sataa, mutta tifosit huutavat ja punainen meri tulvi yliäyräiden. Kiitettävästi myös Suomen liput heiluvat mukana tahdissa, kun metallihirmut syöksyvät kiertämään tätä nykyajan kolosseumia. Montsan rataa! Kuka mahtaa selvitä maaliin asti on tiedossa reilun tunnin kuluttua, mutta heti ensimmäisen mutkan jälkeen voimme todeta, kuka on ollut nopein heti alussa. Meteli on hurja, kun autourheilumaailman kuninkuusluokan menopelit lähtevät liikkeelle märällä susukan radalla. Ensimmäiset ovat jo pian kaarteessa ja sen jälkeen voimmekin tarkastella, missä järjestyksessä oikein matkaan päästiin. Noin lähtivät autot vauhdikkaasti liikkeelle. Lähtö meni hienosti, vaikka on surkea ja märkä keli. Eipä näy mitään kärhämää mutkaan tultaessa, mutta nyt vain jännitetään, kuka tulee mutkasta ulos ensimmäisenä ja ehjänä. Sinne menivät! Vettä tulee! Kuljettajat hoitivat startin kuitenkin ammattitaidolla. Tungos on melkoinen, kun lähestytään ensimmäistä kaaretta, sillä kukapa ei haluaisi etumatkaa. Puhdasta peliä tuntuu olevan ainakin tässä vaiheessa vielä, mutta kuka karkaa johtoon? Sade kisaa ja näin lähdettiin matkaan. Tämä lähtö meni hienosti jokaiselta. Parhaasta paikasta käydään kovaa taistoa ensimmäiseen kaarteeseen tultaessa. Radalla ei ole ollut ongelmia, he ovat ajaneet puhtaasti. Saa nähdä, kuka ottaa ykköspaikan. Nyt jenkit käyvät kuumana, vettä tulee taivaan täydeltä, kun formula-outot syöksyvät lähtöruuduistaan kohti kultaa ja kunniaa. Rata kierretään päinvastaiseen suuntaan kuin normaalisti indy mutta se ei vauhtia hidasta. Pian selviää kuskien järjestys, kun päästään lähtösuoran päässä oikealle kääntyvään mutkaan. Sen jälkeen alkaa järjestys varmasti selkiintyä. Joutuu olemaan varpaillaan, mikäli ei halua tulla ohitetuksi. Häntä painostaa, tekee kaikkensa pitääkseen häntä painostavan auton takanaan. Ei todellakaan halua, että hänet ohitetaan. Takaa tulee kovaa kuitenkin. Joutuu todellakin tekemään töitä säilyttääkseen paikkansa. Hänen takanaan ajaa on nyt todella kovaan painostuksen kohteena. Häntä häiritsee, haastaa kuljettajan nimeltä, valmistautuu ohittamaan edelaajavan kuljettajan, joka on, siirtyy edelaajavan kuljettajan rinnalle, joka on, tekee varmasti pian ohitusyrityksen. Hänen edellään hän ajaa. Näyttää nyt valmistautuvan edellä kuljettajan ohitukseen. Hän on tekee nyt kovasti töitä ohittaakseen edessä olevan auton, jota ajaa. Haluaa todella ohittaa edellä kuljettajan, joka on yrittää ohitusta. Hänen edellään on, on yritettävä tosissaan, mikäli halua onnistua ohituksessaan. Hänen edellään ajaa. Tekee todella töitä etsiessään ohituspaikkaa edellä ajavasta kuljettajasta, joka on tekee parhaansa parantaakseen sijoitustaan. Hänen kohteenaan on käy kovaa taistelua sijoituksista. Hänen kiistokumppaninsa on taistelee sijoituksesta edellä ajavan kuljettajan kanssa. Tämä on useimmissa tapauksissa ajajien täytyy ajaa aivan edellä olevan auton takana päästäkseen imuun ja onnistuakseen ohituksessa. Hän haluaa epätoivoisesti päästä ohitse. Emme voi tietää varmasti, mutta näyttäisi siltä, että hänen strategiaansa kuuluu vähemmän varikkokäyntejä kuin edellä ajavalla. Ja siksi hänen autonsa on nopeampi. Voin vaikka lyödä vetoa, että hänen tallissaan oltaisiin tyytyväisiä, jos hän parantaisi sijoitustaan. Eteneminen radalla on ehdottoman tärkeää, mikäli hän haluaa kerätä pisteitä tai nousta palkintokorokkeelle. Edellä ajavan kiinniottaminen on tärkeää, mutta ohittaminen onkin aivan oma taiteen lajinsa. Nyt pääsemme seuraamaan, miten hän osaa asiansa. Tällä radalla on erittäin vaikea löytää oikea kohtaa edellä ohittamiseen. On pyrkimässä sijalle, näyttää olevan siirtymässä sijalle, valmista tuottaman ottamaan haltuunsa sijan, tekee parhaansa ohittaakseen edellä ajavan kuljettajan ja ottaakseen haltuun sijan, yrittää nousta sijan ylöspäin sijalle, näyttää päättäväisesti pyrkivän sijalle, on juuri ohitettu. Hänet ohitti, hävisi kaksin taistelun ja hänen edellään ajaa nyt. Teki kaikkensa, mutta parempi voitti. Hänet ohitti, teki kaikkensa pitääkseen ahdistelijansa takanaan. Se ei kuitenkaan riittänyt, kun takaa tuli, on hävinnyt taistelun ja löytää itsensä nyt sieltä, hävisi taistelun ja on pudonnut alaspäin sijalle. Ei voinut mitenkään estää äskeistä ohitusta ja on nyt sijalla. Ei voinut tehdä mitään tuon ohituksen estämiseksi ja jatkaa nyt sijalla. Epäonnistui tuossa yrityksessään. Hän ei onnistunut ohittamaan edellä ajavaa autoa, jota ajaa. Ei löytänyt ohituspaikkaa. Hänen edellään ajaa yritti ja yritti, mutta oli mahdotonta ohittaa edellä ajavaa autoa. Sitä ajaa ainakin yritti, mutta tehtävä osoittautui ylivoimaiseksi. Kohteena oli, joutuu vielä odottamaan, mikäli aikoo päästä ohi edellä ajavan auton, jota ajaa onnistui melkein ohittamaan edellä ajavan auton. Sen kuljettaja on, ottaa kärki Toivottavasti hän pystyy säilyttämään sen loppuun asti napatakseen voiton. Johtaa nyt tätä osa osakilpailua. Ottaa haltuunsa toisen sian. Se toisi kuusi pistettä hänelle ja hänen tallilleen, mikäli hän onnistuu ajamaan hyvin loppuun asti. Siirtyy Lähemmäksi johtavaa kuljettaja. Ja on nyt toisena! On toisella sijalla! On nyt kolmannella sijalla! On siirtynyt kolmannelle sijalle ja pääsee siis palkintokorokkeelle, mikäli pystyy säilyttämään sijoituksensa maaliin asti! On noussut kolmanneksi! Jos hän säilyttää sijoituksensa, pääsee hän nousemaan palkintokorokkeelle kilpailun päätteeksi! On nyt pisteillä! Saattaa hyvinkin viedä mukana muutaman pisteen tässä kilpailussa, mikäli onnistuu säilyttämään sijoituksensa. Löytää nyt itsensä pistesijoilta! Saattaa hyvinkin napata muutama maailmanmestaruuspiste. Tässä kilpailussa, mikäli onnistuu pitämään kiinni sijoituksesta maaliin asti. Onnistui ohittamaan kiistakumppaninsa. Taakse jäi. Taisteli kovin, mutta reilusti jättäessään taakseen kuljettajan nimeltä. Teki upean ohituksen. Taakse jäi. Voitti tuon kaksintaistelun. Hävinnyt osapuoli on onnistuu ohituksessa ja on nyt siellä, On parantanut asemiaan ja on nyt sijalla. Nohusee sijaa sieltä ylöspäin ja on nyt siellä! On ajanut ulos radalta. Menettää autonsa hallinnan ja ajaa ulos radalta. On ulkona. Hän ei pystynyt pitämään ajolinjojaan. On menettänyt pelin. Hän menetti autonsa hallinnan ja on ulkona. Ja olemme autossa, jota ajaa. Ja tältä kilpailu näyttää kuljettajan perspektiivistä. Auto ajaa. Tässä muutama upea auto suoraan autokamerasta. Kuljettajana siellä hän tulee pitkin sisäreunaa. Luultavasti aikeissa napata paikka toiselta. Hän katsoo vasemmalle, sitten oikealle. Ja varmasti tämä on. Ja sieltä hän lähtee ohittamaan. Hän ajaa vierelle. Hän päätti parantaa sijoitustaan ja lähti ohittamaan. Hän siirtyy vasemmalle, sitten Oikealle. Ja hän katsoo, eiköhän hän tällä kertaa pääse ohittamaan. Katsokaa! Hän on aivan edessä ajavan imussa ja hakee sopivaa tilaisuutta ohitukseen. Tuntuu, että hän hakee asemia yrittääkseen ohitusta. Hän kasaa roppakaupalla paineita edessä ajavan niskaan ja yrittää painostaa tätä tekemään virheen. Hän lähestyy sisäkautta ja yrittää todennäköisesti ohitusta. Eikä hän vieläkään pääse ohittamaan etumaista autoa. Ei, hän ei pääse ohitse on mahtavaa kilpailu. Vaan ei, ohitus blokattiin jälleen kerran. Mutta ei, ei, ei pysty pitämään paikkaansa. Tämä takula verottaa hänen aikaansa. Sittenkään hän ei pääse ohitse. Hän varmasti menettää aikaa jäädessään jumin edellä ajavan taakse. Onnistui, ylivoimainen suoritus. Vaan miten mahtaa käydä, onnistuuko hän pitämään johtoasemansa? Kyllä, ohi, upea siirto, mutta pystyykö hän sinnittelemään sielläan vai tekeekö toinen kuljettaja hänelle pian saman tempun? Kyllä, loistavasti ajettu. Homma hoidettu. Kyllä, ohi vaan. Oi oi, kappas vaan, hän tulee voimalla ohitse. Vihdoin ja viimein hänen onnistui kavuta yhden sijan ylöspäin. Ja vaivattomasti hän sujahtaa ohitse ja suorastaan lentää nyt eteenpäin. Saa pakollisen varikkokäyntirangaistuksen. rangaistuksen. On juuri saanut pakollisen varikkokäynti Rangaistuksen. On nyt kolme kierrosta aikaa mennä kärsimään saamansa pakollinen varikkokäyntirangaistus. Saa rangaistuksen! Hänen on mentävä varikolle kärsimään 10 sekunnin aikarangaistus. On tulossa varikolle ensimmäistä kertaa. Tulee varikolle suorittamaan ensimmäisen pysähdyksensä. Ja varikolle saapuu ensimmäistä kertaa ensimmäinen pysähdys kuljettajalle nimeltä saapuu varikolle. Ja varikolle saapuu nyt ja toisen varikko aika. Saapuu varikko suoralle suorittaakseen toisen varikko Ja varikolle saapuu toiselle pysähdykselleen tulee tekemään toisen varikkopysähdyksensä ja se on toinen varikkopysähdys kuljettajalle nimeltä Saapuu Varikolle suorittamaan kilpailun toisen varikkopysähdyksensä ja se oli kolmas ja viimeinen varikkopysähdys kuljettajalle nimeltä tulee Varikolle nyt kolmatta kertaa ja kolmen pysähdyksen strategiaa käyttää Saapuu Varikolle suorittamaan kolmannen ja viimeisen varikkopysähdyksensä tämä on kolmas varikkokäynti kuljettajalle nimeltä tulee Varikolle kolmannen ja viimeisen kerran on lähdössä Varikolta poistuu varikolta ja ulos varikkoalueelta ajaa varikolta ulos tulee on ajamassa ulos varikkoalueelta ja varikkoalueelta poistuu nyt on juuri poistumassa varikolta poistuu varikko suoralta ja varikkoalueelta poistuu on aika juhlia päivän kilpailun voittajia ja perinteinen samppania suihkutus voi alkaa kuljettajien kastellessa toisensa ja läheisensä sampanjalla voimme muistella hieman päivän upeaa kilpailua Tänään nähtiinkin muutamia erittäin jännittäviä tilanteita. Uuvuttavan kilpailun jälkeen perinteinen samppan ja suihku tuntuu kilpailijoista varmasti mahtavalta. He voivat vihdoinkin rentoutua ja aloittaa omat voitonjuhlansa. Palkintojen jakajien poistuessa ripeästi paikalta voivat kuljettajat vihdoinkin vapautua ja aloittaa perinteisen samppaniasuihkutuksen. On aina yhtä upea nähdä kuljettajien juhlivan tuloksiaan. Samppaniasuihkutuksesta on tullut tähän päivään mennessä vakiintunut traditio, josta kaikki osallistujat nauttivat suunnattomasti. Jätämme nyt Australian taaksemme, mutta näemme taas kahden viikon kuluttua Kuola-Lumpurissa kauden 2002 Fianfor Formula 1 maailmamestaruuskilpailujen toisessa osakilpailussa Malesian Grand Prixssä. Liittykää siis jälleen silloin seuraamme. Siinä kaikki täältä Spielbergistä. Liittykää seuraamme jälleen kahden viikon kuluttua, kun vuorossa on kauden 2002 Fian Formula 1 maailmamestaruuskilpailujen seitsemäs osakilpailu, legendaarinen Monacon Grand Prix, joka etää Monte Carlon kuuluisalla katuradalla. Siihen asti näkemiin. Siinä kaikki meidän osaltamme täältä Interlakosista. Kauden 2002 Brasilian osakilpailu on ajettu ja palaamme asiaa seuraavan kerran Euroopassa, kun vuorossa on San Marinon osakilpailu, joka aloittaa Euroopan Formula-kauden. Liittykää seuraamme taas silloin. Ja siinä olikin kaikki täältä Montrealista. Tervetuloa seuraamme jälleen kahden viikon kuluttua, kun matkaamme takaisin Eurooppaan ja vuorossa on Euroopan osakilpailu Nürburgringin rata-alueella Saksassa. Näkemiin kaikille. No niin, siinä olikin taas kaikki täältä kauden 2002 Saksan osakilpailusta. Liittykää taas seuraamme, kun olemme Budapestissa raportoimassa teille Unkarin osakilpailusta. Näkemiin siihen asti. Jätämme nyt Barcelonan taaksemme, mutta näemme jälleen kahden viikon kuluttua A1-ringin rata-alueella, kun vuorossa on kauden 2002 Fian Formula 1 maailmanmestaruuskilpailun kuudes osakilpailu Itävallan Grand Prix. Näemme siis silloin. Kiitos seurasta. Fanien poistuessa rata-alueelta ja tallien pakatessa arvokkaita laitteitaan ja varusteitaan vain kuljettaakseen ja purkaakseen ne taas seuraavaa kilpailua varten, me sanomme näkemiin ja näemme taas toivon mukaan seuraavassa osakilpailussa. Vuorossa on Ison Britannian osakilpailu Silverstoneissa, siihen asti näkemiin. Ja tähän päättyy katsauksemme kauden 2002 Ranskan osakilpailusta. Liittykää taas seuraamme muutaman viikon kuluttua, kun mestaruussarja jatkaa matkaansa ja vuorossa on kauden 2002 Saksan osakilpailu Hockenheimin rata-alueella Näkemi. Ja siinä olikin kaikki täältä Silverstoneista. Kiitoksia seurastanne ja toivomme tietysti, että olette jälleen seurassamme kahden viikon kuluttua, kun matkaamme Magni rata-alueelle kauden 11 osakilpailuun. Vuorossa tuolloin kauden 2002 Ranskan Grand Prix. Ja siinä olikin kaikki meidän osaltamme täältä Unkarin osakilpailusta. Seuraavan kerran tapaamme spa franco rata alueella kun vuorossa on kauden 14. osakilpailu Belgian Grand Prix. Ja siinä olikin kaikki täältä Monsasta. Kiitoksia seurastanne ja ettehän unohda liittyä seuraamme taas, kun vuorossa on kauden 16 osakilpailu kahden viikon kuluttua USA osakilpailu Indianapolisin legendaariselta rata-alueelta näkemiin. Ja se siitä vuoden 2002 Fian Formula 1 maailmanmestaruuskausi on ohitse. Toivomme, että saitte nauttia kaikesta yhtä paljon kuin mekin ja että liitytte seuraamme jälleen vuonna 2003 kun valot jälleen kerran sammuvat Australian Melbourneessa uuden ja jännittävän Formula 1 kilpailukauden merkiksi. Toivotamme teille kaikille kaikkea hyvää, näkemiin ja kiitos seurasta. Ja tässä olikin kaikki Kuola Lumpuristaan Malesian osakilpailusta. Liittykää seuraamme taas kahden viikon kuluttua, kun siirrymme Interlagosiin aina jännittävään Brasilian osakilpailuun. Siihen asti näkemiin. Ja siinä olikin kaikki täältä Monakosta. Kauden 2002 FIAn Formula 1 maailmamestaruuskilpailun seitsemäs osakilpailu on ohitse. Kahden viikon kuluttua matkaamme Atlannin ylitse Pohjois-Amerikkaan ja vuorossa on silloin Kanadan osakilpailu Montrealissa. Liittykää siis jälleen silloin seuraamme. Ja siinä kaikki täältä Italian Imolasta. Toivomme, että nautitte kilpailusta. Liittykää seuraamme jälleen kahden viikon kuluttua Barcelonassa, kun vuorossa on Espanjan Grand Prix. Kun jäljellä on enää yksi osakilpailu, sanomme näkemiin täältä Indianapolisista kauden 2002 USA osakilpailun kotikonnoilta. Kahden viikon kuluttua olemme Japanissa ja silloin ajetaan kauden viimeinen osakilpailu. Liittykää tuolloin jälleen seuraamme. Näkemiin siihen asti. Kilpailu on ollut kerrassaan loistava ja nyt on aika siirtyä palkintojen ja kotilaisuuden juhlallisuuksiin. Ja jälleen yhden mahtavan kilpailun päätteeksi on aika siirtyä palkintojen ja kotilaisuuden juhlallisuuksiin. On aika liittyä kuljettajien seuraan palkintokorokkeelle. Olipa jälleen fantastinen kilpailu ja nyt kuljettajien siirtyessä kohti palkintokoroketta ja juhlallisuuksia. Olen varma, että päivän sankarit tulevat saamaan yleisöltä ja faneilta riemukkaan vastaanoton. Päivän kilpailu oli suorastaan hämmästyttävä ja kolmen erittäin uupuneen kuljettajan matkatessa kohti palkintokorokkeen aluetta yleisö ottaa heidät vastaan riemusaatossa. Ja nyt me suuntaamme kohti palkintokorokkeen juhlallisuuksia. Jälleen kerran täällä on ajettu loistavaa kilpailu. Nyt on aika siirtyä palkintokorokkeen luokse juhlimaan päivän sankareita. Uhu, mikä kelpailu. Kerta kaikkiaan upea titaanien taistelu. Kuljettajat ovat nyt matkalla kohti palkintokoroketta vastaanottaakseen palkintonsa. Ajoi itsensä varmasti tänään kaikkien sydämiin ja hän on selvästi onnellinen voittonsa johdosta. On matkalla kohti palkintokoroketta yhdessä muiden kanssa ja hän on varmasti haltioissaan, kun pääsee nousemaan korkeimmalle korokkeelle. Heidän kävellessään kohti palkintokoroketta voimme sanoa vain, että upea suoritus. Eikä tässä voi muuta sanoa kuin onneksi olkoon voittosi johdosta. Teki kovasti töitä päivän kilpailussa ja nyt hänen kävellessä kohti palkintokoroketta, voitte nähdä hänen kasvoiltaan, että hän nauttii täysin rinnoin voitostaan. On päivän onnellinen, numero yksi. Hän ajoi todella upean kilpailun täällä tänään. Teki poikkeuksellisen paljon töitä tämä voiton eteen ja olen varma, että hän nautiskelee joka ainoasta hetkestä tuolla ylhäällä. Vei voiton kotiin ja hänestä näkee, kuinka onnellinen hän tällä hetkellä on. Hänen seistessään tuolla korkeimmalla korokkeella ei arvailujen varaan paljon jää, sillä kehon kieli kertoo oikeastaan kaiken. Hienosti tehty. Mestaruuskilpailusta tulee nyt entistä tiukempi, mutta nyt ei ole oikea hetki murehtia sitä. Tämä voitto kuuluu yksin oikeudella yhdelle miehelle. Ja hän on. Ajoi tänään loisteliaan kilpailun. Hän onnistui ylittämään maalilinja kakkosena tänään ja olen varma, että hän on tyytyväinen tähän tulokseen. Oli lähellä voittaa, mutta hän ei kuitenkaan onnistunut säilyttämään ykkössijaansa. Kilpailu oli rankka ja kuusi pistettä on varmasti riittävä korvaus hänen määrätietoisesta ajostaan. Voi oikeutetusti olla ylpeä kakkossijasta. Kun otetaan huomioon olosuhteet ja tallin varusteiden taso, oli kakkostilla parasta, mitä hän olisi voinut toivoa. Ajoi tänään upean kilpailun. Hän teki todella paljon töitä pitääkseen kolmannen sijan kilpailun loppuun asti ja se kannatti, sillä nyt hänet palkitaan ansaitusti kolmannella sijalla. Tuli päivän osakilpailussa kolmanneksi. Hänen käytössään olevalla tekniikalla olisi voinut pärjätä paremminkin, mutta palkinto, ja neljä M-pistettä ovat aina tervetulleita. Roikkui koko osakilpailun ajan kärkikolmekon tuntumassa ja sijoittuikin lopulta kolmanneksi. Olen varma, että hän tulee kuitenkin parantamaan suorituksiaan tulevissa kilpailuissa. Ja nyt! Upeat palkinnot jaetaan päivän sankareille. Palkinnot jaetaan nyt kuljettajille. Nyt on palkintojen jakotilaisuuden aika. Tunnelma on sähköinen palkintojen jakotilaisuuden alkaessa. Näyttää olevan täysin onnensa kukkuloilla voittonsa johdosta. Voitte nähdä, kuinka hänen kasvonsa loistavat, kun hänelle ojennetaan päivän ykköskuljettajan pokaali. Vastaanottaa täysin haltioituneena palkintopokaalin kilpailun ykkössijasta. Koko tallin henkilökunta näyttäisi olevan hänen alapuolellaan yleisön joukossa kannustamassa häntä ja kaikilla näyttää olevan hauskaa. Nappaa ensimmäisen tilan ja saa siitä hyvästä itselleen komean palkintopokaalin. Upea suoritus häneltä ja tallilta, siinä todellinen syy juhlia myöhemmin tänään. On päivän kisan kakkonen ja myös hän saa palkintopokaalinsa. Mies näyttää todellakin erittäin tyytyväiseltä. Vastaanottaa palkintopokaalinsa toisen tilan johdosta. Upea päätös hänen päivälleen ja samalla myös täysin ansaittu. Vastaanottaa kakkostilasta ansaitsemansa palkintopokaalin. Yleisön ja Tallin henkilökunnan kannustushuudot parantavat yhä entisestään jo mahtavaa tunnelmaa palkintojen jako-tilaisuudessa. Saa oman pokaalinsa ja hänen tunteensa välittyvät varmasti myös Tallille ja etenkin mekanikoille, jotka tekivät tästä kaikesta mahdollisen. Ottaa vastaan palkinnon kolmannesta sijastaan. Mahtava suoritus häneltä ja koko tallilta ja täysin ansaitut kuusi pistettä molemmille. Vastaan ottaa oman palkintonsa kolmannesta tilastaan ja hän on varmasti onnensa kukkuloilla astuessaan palkintokorokkeelle tänään. Kaksi kolmasosa kilpailusta on jo takana ja kärjen muodostavat seuraavat kahdeksan kuljettajaa. Kaksi kolmasosaa on historiaa ja kärki kahdeksikko on. Kahdeksan kärki kun kaksi kolmasosa kilpailusta on suoritettu. Nyt kun kilpailun kokonaispituudesta on takana jo kaksi kolmasosa Osaa, näyttää kärki kahdeksikko tämän näköiseltä. Puolet kilpailusta on jo takana. Pikainen vilkaisu kilpailun kahdeksan nopeimman kuljettajan nimilistaan. Nyt tuli täyteen puolet tämän osakilpailun kokonaismatkasta. Kahdeksan kärki on seuraava. Kun puolet on ajettu, koostuu kilpailun kahdeksan kärki seuraavista nimistä. Kilpailun kahdeksan parasta, kun puolet on ajettu. Kolmasosa kilpailusta on takana ja kilpailun kärki kahdeksikko on seuraava. Noin tuli kilpailun ensimmäinen kolmannes täyteen, joten vilkaistaan kärki kahdeksikon järjestystä. Kun kilpailusta on ajettu kolmannes, koostuu kilpailun kahdeksan kärki seuraavista nimistä. Olemme saavuttaneet jo kilpailun ensimmäisen kolmanneksen. Otetaanpa selvää, ketkä kaikki mahtuvat kahdeksan parhaamme joukkoon. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, yksitoista, kaksitoista, kolmetoista, neljätoista, viisitoista, kuusitoista, seitsemäntoista, kahdeksantoista, yhdeksäntoista, kaksikymmentä, yksi. Aikaajot ovat päättyneet, joten vilkaistaanpa pikaisesti huomisen järjestystä. En Ensimmäiset aikaajot ovat ohitse. Kurkistetaanpa pikaisesti huomisen lähtöjärjestystä. Nyt kun aikaajot ovat ohi, voiko kuka tahansa viedä kärkipaikan? Katsotaanpa hieman, kuinka he sijoittuivat huomisen lähtöön. Se oli ensimmäisten aikaajojen loppu. Katsotaan huomisen järjestystä. Siihen päättyivät aikaajot. Otetaan katsaus tuloksiin sekä huomisen lähtöruudukon järjestykseen. Ja siinä oli toisten aikaajojen viimeinen ajo. Seuraavaksi vilkaistaan huomisen kisa lähtöruudukkoa. Se oli tämän päivän aikaajojen loppu ja millaista menoa se olikaan. Mutta nyt katsotaan järjestystä. Siihen päättyivät aikaajot. Ennen kuin siirrymme eteenpäin, kurkistetaan huomisen kisan lähtöjärjestystä. Ensimmäisenä starttaa, toisena on, kolmantena lähdössä, neljäs on, lähtee viidentenä. Lähdössä kuudentena on, seuraavana seitsemäs, eli kahdeksantena starttaa, yhdeksäntenä on, seuraavaksi kymmenes, joka on, yhdentenä toista on lähdössä, kahdestoista radalla on, seuraavana radalla on, kolmastoista, eli hänen perässään tulee neljästoista, joka on, starttaa viidentenä toista. Kuudestoista lähtiä on, lähtee seitsemän. Toista. On lähdössä 18.19. sieltä lähtee ja huomiseen aikayön viimeinen on... No niin, kilpailu on ohitse ja kuljettajat ajavat autonsa talleihin suljettujen ovien taakse. Siirrytään suoraan lopputulosten pariin ja vilkaistaan mestaruustaulukon tilannetta. Ja näin loppui päivän kilpailu. Olipa todella upea iltapäivä. Ja viimeisten autojen vielä ajaessa kierrostaan loppuun, voimme siirtyä tarkastelemaan kilpailun lopputuloksia ja mestaruustaulukkoa. Kilpailu on ohitse ja meillä on juuri sen verran aikaa jäljellä, että ehdimme tarkastelemaan kilpailun tuloksia ja maailmanmestaruuskilpailun pistetilannetta ennen kuin lähetysaikamme loppuu. Kilpailu on ohitse! Jälleen kerran saimme olla mukana todistamassa kerrassaan loistavaa urheiluspektaakkelia. Katsotaanpa kilpailun lopullisia tuloksia ja mikä vaikutus niillä on maailmanmestaruuskilpailun pistetilanteeseen. Missasi juuri ja juuri tosiaan tässä kauden 2002 kilpailussa, mutta hän voi olla tyytyväinen pistesijoitukseenkin, ottaen huomioon kuinka kova kilpailu hänellä oli vastassaan. Katsotaanpa sitten kilpailun kokonaistuloksia ja maailmamestaruuspistetaukoita. Ei yksinkertaisesti pystynyt taistelemaan palkintosijasta täällä tänään, mutta mielestäni hän voi olla erittäin tyytyväinen päivän kilpailun tuloksiin. Hän sai sentään muutaman pisteen itselleen ja tallilleen mestaruusjähtäjä silmällä pitäen. Katsotaanpa sitten kilpailun kokonaistuloksia ja maailmanmestaruuspistetaulukoita. Selviää päivän kilpailussa pistesijalle ja kun ottaa huomioon vastuksen päivän kilpailussa, hänen on vähintäänkin oltava iloinen saadessaan jotain vastinnetta ponnisteluistaan. Ennen lähetysaikamme loppumista käymme vielä yhdessä läpi kilpailun kokonaistulokset ja maailmanmestaruustaulukon tilanteen päivän kilpailun jälkeen. Selvisi kilpailussa pistesijalle ja siitä tulee olemaan apua hänelle sekä henkilökohtaisen mestaruusjahdin että myös tallin mestaruusjahdin suhteen. Seuraavana käymme läpi kilpailun lopulliset tulokset että tämänhetkisen tilanteen sekä kuljettajien että tallien välisessä mestaruustaistelussa. Nappaa toisen tilan tässä kilpailussa ja hän voi olla erittäin onnellinen kahdeksasta pisteestä sekä itselleen että tallille. Liitytäänpä hetkeksi heidän seuraansa palkintojokotilaisuuteen, ennen kuin jatkamme koko kilpailun tuloksien ja maailmanmestaruustaulukon tarkastelua. Ylittää maalilinjan päivän Grand Prixin osakilpailussa toisena ja poistuu tänään pelipaikalta kahdeksan erittäin ansaittua M-pistettä mm taskussaan. Luulenpa, että olosuhteet huomioon ottaen tämä oli paras mahdollinen suoritus, mitä toivoa voi ja epäilemättä myös hän itse on tyytyväinen lopputulokseen. Ennen koko kilpailun tuloksien ja maailmanmestaruustaulukon läpikäymistä liitytäänpä hetkeksi heidän seuraansa palkintoja jakotilaisuuteen. Nousee toiseksi korkeimmalle korokkeelle ja vaikka kilpailun aikana näyttikin siltä, että hän saattaisi pystyä tänään jopa voittoon asti, ei näin kuitenkaan käynyt ja tyytyminen on nyt kahdeksaan pisteeseen. Hetken kuluttua saamme tietää tilanteen maailmanmestaruustaulukossa sekä kuljettajien että tallien osalta, mutta käydään ensi vilkaisemassa palkintojen ja kotilaisuuden juhlallisuuksia. Tulee tänään maaliin toisena ja saa siitä hienosti kahdeksan M-pistettä. Aivan kohta saamme tietää nykytilanteen maailmanmestaruustaulukossa sekä kuljettajien että tallien osalta, mutta käydään ensi katsomassa palkintoja ja tilaisuuden juhlallisuuksia. Sijoittuu päivän kilpailussa kolmanneksi ja nappaa samalla viimeisen paikan palkintokorokkeella. Loistava suoritus sekä tallilta että häneltä itseltään. Vilkaisemme ensin erittäin lyhykäisesti palkintokorokkeen juurella meneillään olevia juhlallisuuksia, ennen kuin siirrymme tarkastelemaan kilpailun kokonaistuloksia sekä tilannetta kuljettajien ja valmistajien maailmanmestaruuspistetaulukossa. Selviää päivän osakilpailusta kunnialla varmistamalla viimeisen palkintosiaan, ja kun ottaa huomioon radalla ole vastuksen, on mielestäni täysin oikeutettua, että hän on ylpeä saavuttamastaan tuloksesta on tarpeeksi vaikeaa päästä pistesijoille tämän päivän Formula 1 ja hänen palkintokorokesijoituksensa on tulos, josta on syytä olla ylpeä. Liitytään heidän seuraansa hetkeksi palkintojakotilaisuuteen ennen kuin siirrymme tarkastelemaan valmistajien ja kuljettajien maailmanmestaruustaulukoiden tilanteita. Ajoi maaliin kolmantena ja ottaa haltuunsa viimeisen palkintokorokesijan. Kilpailu oli pitkä ja rankka, ja tämä tulos on tunnustus kaikesta siitä päättäväisyydestä, jota hän esitti päivän osakilpailussa. Liitymme hetkeksi heidän seuraansa palkintoikotilaisuuteen ennen kuin siirrymme tarkastelemaan valmistajien ja kuljettajien maailmanmestaruustaulukoiden tilanteita. Sijoittuu päivän kilpailussa kolmanneksi ja nappaa samalla viimeisen paikan palkintokorokkeella. Loistava suoritus sekä tallilta että häneltä itseltään. Vilkaisemme ensin erittäin lyhykäisesti palkintokorokkeen juurella meneillään olevia juhlallisuuksia, ennen kuin siirrymme tarkastelemaan kilpailun kokonaistuloksia sekä tilannetta kuljettajien ja valmistajien maailmanmestaruuspiste taulukossa. Ohittaa ruutulipun ensimmäisenä ja voittaa päivän kilpailuun! Hän saa täydet 10 pistettä lisää omalle mestaruuspistetililleen ja tallin tukijoukot ovat varmasti ilahtuneita tästä täysin ansaitusta voitosta. Siirrytään suoraan palkintojen jako tilaisuuteen ja sen jälkeen voimme katsoa tarkemmin kilpailun lopullisia tuloksia sekä maailmanmestaruustaistelun pistetilanne. Jätti kilpailijansa taakse ja ajoi itsensä upeaan voittoon. Uskomaton suoritus häneltä ja hänen talliltaan. Ja täydet kymmenen pistettä siitä hyvästä molemmille. Siirrytään suoraan eteenpäin ja liitytään heidän seuraansa palkentojen tilaisuuteen ennen kuin käymme läpi kilpailun tuloksia ja maailmanmestaruustaistelun tämänhetkistä tilannetta. Voi olla todella tyytyväinen voittonsa johdosta. Kerrassaan erinomainen suoritus häneltä. Kaikki loksahti kohdalleen hänen osaltaan tänä viikonloppuna. Kymmenen pistettä ja kymmenen pistettä hänen tallilleen. Tätä enempää ei F1-kuljettaja voi toivoa. Käydään palkintoja, tilaisuus pikaisesti läpi ja vilkaistaan sen jälkeen sekä kuljettajien että valmistajien maailmanmestaruspistettä taulukkoa Ja toistaiseksi keskeyttäneitä ovat keskeyttäneet ja ulkona päivän kilpailusta ovat. Ja tämän päivän kilpailua eivät päässeet ajamaan loppuun keskeytysten vuoksi seuraavat kilpailijat. Ja keskeyttäneiden listalla ovat toistaiseksi seuraavat kilpailijat. On ulkona kisasta. Hän on varmasti erittäin pettynyt. Joutuu lopettamaan tämän osakilpailun kesken. On juuri joutunut lopettamaan kilpailun kesken. Se on katkeraa pettymys hänelle ja hänen tallilleen. Ei tule ajamaan tätä kilpailua loppuun asti. Hän on ulkona kisasta. On varmasti erittäin turhautunut. Hän on kilpailun ulkopuolella. Ei tänään tule näkemään ruutulippua. Hän on juuri keskeyttänyt kilpailun. Sektori 1, sektori 2, sektorit 1 ja 2, sektori 3, sektorit 1 ja 3, sektorit 2 ja 3. Jaguarin Antonio Pizzonia, Toyotan Cristiano Damat. McLarenin David Coulthard, Renault Fernando Alonso, Jordanin Giancarlo Fisichella, Sauberin Heinz Harald Frentzen, Barrin Jenson Button, Williamsin Juan Pablo Montoya, Renault Jarno Trulli, Minardin Jos Verstappen, Barrin Jack Villeneuve, Minardin Justin Wilson, McLarenin Kimi Räikkönen, Ferrari Mihal Sumaher, Jaguarin Mark Webber, Sauberin Nick Heidfeld, Toyotan Oliver Pan. Ferrarin Rubens Barrichello, Jordanin Ralf Föhmann, Williamsin Ralf Schumacher, Jaguarin Antonio Piccionia, Toyotan Cristiano Damatta, McLarenin David Coulthard, Renaultin Fernando Alonso, Jordanin Giancarlo Fisichella, Sauberin Heinz Harald Frentzen, Barrin Jenson Button, Williamsin Juan Pablo Montoya, Renaultin Jarno Trulli, Minardin Jos Verstappen, Minardin Justin Wilson, McLarenin Kimi Räikkönen, Ferrari Mihael Schumacher, Jaguarin Mark Webber, Sauberi Nick Heidfeld, Toyotan Oliver Panis, Ferrari Rubens Barrichello, Jordanin Ralf Föhmann, Williamsin Ralf Schumacher, Bar Honda, Ferrari, Jaguar Cosford, Jordan, McLaren Mercedes, Minardi, Renault, Sauber Petronas, Toyota, Williams BMW, Bar Honda, Ferrari, Jaguar Cosford, Jordan, McLaren Mercedes, Minardi, Renault, Sauber Petronas, Toyota, Williams BMW, ikävä kyllä sääolosuhteet te ovat jatkuvasti huonontuneet viime päivien aikana, joten edessämme on aivan läpimärkä rata. Kuljettajien on oltava erityisen varovaisia kilpailun ensimmäisten kierrosten aikana, jos haluavat välttyä ulosajolta. Sääolosuhteet ovat kerta kaikkiaan hirvittävän surkeat. Juuri tällaisina hetkinä kuljettajat voivat olla iloisia siitä, että heidän autonsa on varustettu luistonestojärjestelmällä, joka tekee ajamisesta huomattavasti helpompaa näissä olosuhteissa. Taivaalta on tullut vettä taukoamatta aamusta alkaen ja rataolosuhteet ovat kaikkea muuta kuin täydelliset. Kaikkien tallien on viimeistään nyt otettava tämä huomioon, kun he säätävät autojaan. Mustat pilvet ovat vallanneet yllämme olevan taivaan täysin ja vettä on satanut jo useita tunteja. Tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, kumpi kahdesta rengasvalmistajasta on onnistunut valmistamaan tällä kertaa paremmat sadekkelirenkaat. Vettä on tullut taivaalta ilman taukoa jo monta tuntia, mutta olemme saaneet kuulla, että taivaan pitäisi kyllä kirkastua myöhemmin tänään. Epäilemättä kaikki tallit ilahtuvat tästä uutisesta. Ulkona sataa vielä toistaiseksi, mutta säätiedotus kertoo meille, ettei sen pitäisi kestää enää kovin kauaa. Jos on myötä Tulemme näkemään muutaman auringon säteenkin vielä tänään. Rata on märkä. Itse asiassa erittäin märkä. Olosuhteet eivät voisi olla enää paljon huonommat, mutta taivarannassa pilkahtaa jo pieni selkeä laikku ja sateen pitäisi lakata melko piankin. Edessämme näkyvä maisema on kyllä niin kaukana täydellisestä kilpailuareenasta kuin vain voi olla mahdollista. Täällä on satanut aamusta alkaen, mutta nyt näyttää siltä, että aurinko tunkee itsensä läpi ja sateen pitäisi lakata pian. Tällä voi hyvinkin alkaa sata ennen kilpailun alkua. Tällä hetkellä katselemme vielä kirkasta taivasta, mutta sää tiedotuksen mukaan sateen mahdollisuus myöhemmin tänään on erittäin suuri. Toistaiseksi olemme olleet onnekkaita ja säästyneet sateelta. Ikävä kyllä säätiedotuksen mukaan tilanne tulee todennäköisesti muuttumaan seuraavia lähituntien aikana. On kuivaa ja taivas on kirkas ainakin tällä hetkellä. Ikävä kyllä näyttää siltä, että tummat pilvet ovat jo alkaneet kerääntyä taivaanrantaan ja meille on kerrottu, että sadetta on odotettavissa vielä tämän päivän aikana. Sääolosuhteet ovat olleet toistaiseksi kerrassaan upeat. Ihana auringonpaistetta aamusta iltaan. Radan kunto on lähes täydellinen ja taivaalla ei näy pilven hattaraakaan. Kilpailu edeltänyt viikko on ollut sään puolesta kerrassaan upea, eikä näytä siltä, että muutoksia olisi odotettavissa. Kuten voitte omin silmin todistaa, sään puolesta kilpailuolosuhteet ovat niin täydelliset kuin ne vaan voivat olla. Tämä tarkoittaa tietenkin, että etenkin kärkipaan kuljettajat tulevat ajamaan kovia kierrosaikoja. Aurinko paistaa kauniisti koko rata-alueelle ja radan lämpötila on lähestyyydellinen. Tallit ovat aivan varmasti tyytyväisiä näihin olosuhteisiin. Antonio Pizzonia, Cristiano D'Amato. David Coulthard, Fernando Alonso, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frentzen, Jenson Button, Juan Pablo Montoya, Jarno Trulli, Jos Verstappen, Jacques Villeneuve, Justin Wilson, Kimi Räikkönen, Michael Schumacher, Mark Webber, Nick Heidfeld, Olivier Panis, Rubens Parikello, Ralf Furman, Ralf Schumacher, Antonio Pizzonia, Cristiano Damatta David Coulthard, Fernando Alonso, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frentzen, Jenson Button, Juan Pablo Montoya. Jarno Trulli, jos versta. Jacques Jack Villeneuve, Justin Wilson, Kimi Räikkönen, Mihal Schumacher, Mark Webber, Olivier Panis, Rubens Parikello, Ralf Furman, Ralf Schumacher, Antonio Pizzonia, Cristiano D'Amatta, David Coulthard, Fernando Alonso, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frentzen, Jenson Button, Juan Pablo Montoya, Jarno Trulli, Jos Verstappen, Jacques Villeneuve, Justin Wilson, Kimi Räikkönen, Mihal Schumacher, Mark Webber, Nick Heidfeld, Olivier Panis, Rubens Parikello, Ralf Furman, Ralf Schumacher, Schumacher, Antonio Pizzonia, Cristiano da Matta, David Coulthard, Fernando Alonso, Giancarlo Fisichella, Heinz Harald Frentzen, Jenson Button, Juan Pablo Montoya, Jarno Trulli, Jos Verstappen, Jack Villeneuve, Justin Wilson, Kimi Räikkönen, Michael Schumacher, Mark Webber, Nick Heidfeld, Olivier Panis, Rubens Parikello, Ralf Furman, Ralf Schumacher, teki nopeimman henkilökohtaisen ajan. On juuri parantanut edellistä parasta aikaansa. On nyt nopeampi kuin aikaisemmin. Onnistui parantamaan omaa parasta aikaansa. Näyttäisi parantavan hänen nykyistä aikaansa. Hän ajoi juuri aikaisempaa nopeammin. Paransi aikaansa, jolla näyttää olevan ongelmia moottorin kanssa. Hänen kisansa on nyt varmaankin ohi. Ja tuolla näkyy savua, joka tulee auton takaosasta. Peli on varmaankin pelattu hänen osaltaan. Ja vaikuttaa siltä, että moottori vian on havainnut ja hän on ulkona. Taisi päättyä tähän hänen kisansa. Auton takaosasta nousee sankkasavu, eikä hän tule saamaan autoaan varikolle. Se on ihan varma. Voi ei, hänen moottorinsa hajosi juuri. Hän ponnisteli niin kovasti ja jotain meni rikki. Moottorista tulvii savua. Tämä on nyt tässä. Ja moottorin tuli nyt joku vika. Hän ajaa auton sivuun, näyttää pahasti siltä, ettei hänen kisansa jatku tätä pidemmälle. Ajaa kisan nopeimman kierroksen. Ajoi juuri kisan nopeimman kierroksen. Kisan nopeimman kierroksen ajoi juuri ja nopeimman kierrosajan ajoi. Ajoi juuri nopeimman ajan. On nyt nopein mies. Kerrassaan lensi. Ajaa nopeimman ajan. On juuri tehnyt uuden nopeimman ajan. On nopein. Tuon iskun seurauksena saattaa päivän kisa olla loppu kummaltakin kuljettajalta. Radalla ainakin näkyy melkoisesti pirstaleita. Kyllä, pois pelistä ja pettynyt. Olipa kovat törmäys. Sirpaleita lensi melkoinen kasapoikki kilparadan. Saa nähdä, otetaanko turva radalle vai yritetäänkö siivoa keltaisten lippujen heiluessa. Kyllä tuo oli selkeä yhteen törmäys ja heidän kisansa näyttää päättyneen tähän. Aivan, pikku tönäisy tuli, kun hän yritti ohittaa. Molemmat näyttävät silti säästyneen ilman suurempia vaurioita. Aivan, tuli hieman liian lähelle edessä ajavaa autoa. Sulki oven juuri, kun hän yritti ohittaa heille, tuli pienoinen yhteenotto. Hyvällä onnella hevättyvät pahimmalta tällä kertaa. Ehdottomasti aivan liian kunnianhimoista yrittää tuota, sillä kontaktin Saaminen oli väistämätöntä. Toivottavasti kumpikaan auto ei kärsinyt vakavampia vahinkoja. Kyllä, takaa tuli kevyt pukkaus, mutta kunnossa he tuntuvat olevan. Kyllä, minusta olet oikeassa, Matti. Autojen koskeessa toisissa tapahtui selvä liikahdus. Olet oikeassa. Kontaktiin ajautui selvästi. Tosiaan pienikin keskittymiskyvyn herpaantuminen on kaikki, mitä tarvitaan, ja heidän kummankin kisa olisi voinut niin heppoisesti päättyä. Hänen tallipäällikkönsä tulee varmasti sanomaan hänelle pari valittua sanaa, kun hän saapuu varikolle. Hän on menettänyt kaikki mahdollisuutensa pistesijoitukseen tai saatikka sitten palkintokorkeasijoitukseen voittamisesta puhumattakaan. Tallissa ollaan varmasti suunnattoman pettyneitä. Tuollainen koikkelehtiminen ei kyllä anna hyvää kuvaa hänen ajotaidoistaan. Mitäköhän tallissa mahdetaan ajatella? Noin huonoa ajoa en ole kyllä nähnyt aikapäiviin. Pistää todellakin miettimään, onko hänestä edes Formula 1 kuljettajaksi. Tällä tasolla tuollaiset virheet pitäisi kyllä olla taakse jäänyttä elämää. Hänen on nyt kerättävä itsensä kasaan, jotta tuo äskeinen ei söisi hänen itseluottamustaan täysin. Hän todellakin romutti autonsa seinään ja järjestellä nyt hieman siivottavaa, jotta alue olisi taas turvallinen. Totta puhut. Se enää päin törmääminen aiheutti valtavan pamauksia, kuten näet sirpaleitaan pitkin poikin rataa. On hyvä nähdä hänen nousevan pois autosta. Tästä saa jonkinlaisen käsityksen siitä, kuinka vankkarakenteisia nämä ajoneuvot itse asiassa ovatkaan. Huolimatonta ajamista ei tarvita kuin pikku keskittymisessä ja hänen kisansa olisi hyvinkin voinut olla ohitse. Niin, toivon mukaan ei mitään suurempaa, mutta jos hän jatkaa tuohon malliin, en usko, että hän autonsa kestää loppuun saakka. Tosiaan näiden autojen jousitus harvemmin kestää minkäänlaista osumaa reunaan, mutta toistaiseksi näyttää siltä, että hän saattoi nipin napin päästä kuin koira veräjästä. Hän ei pitkälle pötkinoilla kolmella renkaalla, osakilpailu on hänen osaltaan päättynyt. Hän näyttää menettäneen etu Täytyy odottaa, että hän pääsee varikolle niin selviää, onko muuta merkittävää vahinkoa tapahtunut. Joka tapauksessa, hänen on turha enää elätellä toivoa hyvästä tuloksesta. Isku irrotti etusiiven hänen autostaan. Hän taitaa ohjata varikollesta korjauttamaan, mutta vaikka pahoja vaurioita ei olisikaan enempää, pettymään joutuu. Hän on, hän on parhaillaan. Monitoriasta näemme hänen olevan. Tällä hetkellä hän on, hän näyttää olevan, hän on tällä hetkellä Pitsoonia. Tämmö. Kulthard, Alonso, Fisikella, Frentseen, Patton, Montoya, Trulli, Verstappen, Villeneuve, Wilson, Räikkönen, Schumacher, Weber, Heidfeld, Panis, Parikello, Furman, nuorempi Schumacher, Pizzonia, Damatta, Kulthard, Alonso, Fisikella, Frentseen, Batton Montoya, Trulli, Verstappen, Villeneuve, Wilson, Räikkönen, Schumacher, Weber, Heidfeld, Panis, Parikello, Furman, Schumacher Junior Pizzonia, Damatta, Goldhard, Alonso, Fisikella, Frenzen, Bat. Montoya, Trolli, Verstappen, Vilnöö, Wilson, Räikkönen, Schumacher, Weber, Heidfeld, Panis, Parikello, Furman, nuorempi Schumacher. Nyt katsomme, miten ajaa. Tässä on, katselemme, miten ajaa. Ja nyt kamera seuraa miestä nimeltä. Juuri tästä moottorurheilussa on kyse. Haetaan paikkaa ja yritetään päästä ohi. Loistavaa ajoa. Molemmat kuljettajat ovat täysin keskittyneitä varmistaakseen, että ei häviä tätä kamppailua. Näyttää siltä, että yleisökin on huomannut tämän taistelun. Siellä seistään ja kannustetaan. Heitä. Näissä tilanteissa täytyy uskoa toisen kuljettajan tietoisuuteen. Nämä kaverit ajavat kilpaa 320. Ohittamisyritykseen sisältyy aina riski riippumatta siitä, onko ohittajalla nopeampi auto vai ei. Jos pystyy ajamaan erilaisia ajolinjoja pitkin mutkissa, voi takana olevan ohitusyritystä vaikeuttaa. Näissä tilanteissa radan kunnollinen tunteminen voi todella olla eduksi. Takaa tulevan blokkaamisessa voi mennä vain niin pitkälle ennen kuin siitä tulee vaarallista. Tallista varmaan käskettiin pitämään sijoituksista kiinni kaikilla keinoilla, mutta mitään ei ollut enää tehtävissä. Kuljettajat tulevat aina taistelemaan pitääkseen takaa tulevat autot kurissa, ellei heidän käytettävissään sitten ole aivan täydellinen auto. Olipas se ikävää. Ehkä hän pääsee vauhtiin parissa seuraavassa mutkassa ja yrittää ohittaa hänet uudelleen. Hänen vain täytyy jäädä taakse seuraavaan mahdollisuuteen asti ja yrittää uudelleen. Ainakin hän pääsi koittamaan, eikä hän takulaanna periksi. Edessä ajava tietää nyt varmasti hänen olevan takana ja yrittää tehdä ohittamisesta niin vaikea kuin mahdollista. Nykypäivän ohitusyritykset harvoin onnistuvat ensimmäisellä kerralla, joten hänen täytyy vain pitää pää alhaalla ja odotella seuraavaa tilaisuutta. Se oli onnistunut liike. Hän pääsi näyttämään taitojaan ja osoitti suurta päättäväisyyttä. Tuo oli Rassaan upea ajoa. Tallissa ollaan varmasti onnellisia tuosta. Se oli loistava ohitus. Tuohon ollaan varmasti tyytyväisiä tiimissäkin. On hienoa nähdä tuollaisia ohituksia. Tuo tulee maksamaan hänelle arvokasta aikaa. Tämä on osoitus siitä, että jokainen kierros ja mutka on ajattava täydellisesti keskittyneenä. Todella ikävää. Tuon hän olisi kyllä voinut jättää väliin. Tuo varmasti rikkoi täydellisesti hänen rytminsä. Kestää varmasti hetken ennen kuin hän taas pääsee täyteen vauhtiin. Tämänlaisissa tilanteissa tulee aina miettineeksi, onko kyse mekaanisesta ongelmasta vai ainoastaan kuljettajan ajovirheestä. Kun ajetaan näillä nopeuksilla, ei kuljettajilla ole varaa päästää keskittyneen. Mistä herpaantumaan hetkeksikään. Siellä hän tulee pitkin sisäreuna ja luultavasti aikessa napata paikka toiselta. Hän katsoo vasemmalle, sitten oikealle ja varmasti tämä on. Hän ajaa vierellä ja hän katsoo, eikö hän, hän tällä kerralla pääse ohittamaan. Hän päätti parantaa sijoitustaan ja lähti ohittamaan. Hän siirtyy vasemmalle, sitten oikealle. Siellä sitä mennään rinnakkain. Katsokaa, hän on aivan edessä, aivan imussa ja hakee sopivaa tilaisuutta ohitukseen. Tuntuu, että hän hakee asemia yrittääkseen ohitusta. Hän kasaa roppakaupalla paineita edessä niskaan ja yrittää painostaa tätä tekemään virheen. Hän lähestyy sisäkautta ja yrittää todennäköisesti ohitusta. Nyt hän on vaihdelaatikkonsa kimpussa, eikä hän vieläkään pääse ohittamaan etumaista autoa. Vaan ei, ohitus blokattiin jälleen kerran. Mutta ei, ei pysty pitämään paikkaansa, tämä takulla verottaa hänen aikaansa. Sittenkään hän ei pääse ohitse. Hän varmasti menettää aikaa jäädessään jumiin edellä ajavan taakse. Onnistui, ylivoimainen suoritus. Vaan miten mahtaa käydä, onnistuuko hän pitämään johtoasemansa. Kyllä! Pääsi ohi, upea siirto, mutta pystyykö hän sinnittelemään sijallaan vai tekeekö toinen kuljettaja hänelle pian saman tempun? Kyllä, loistavasti ajettu, homma hoidettu. Kyllä, ohi vaan. Oho, kappas vaan. Hän tulee voimalla ohi. Vihdoin ja viimein hän onnistui kavuta yhden sijan ylöspäin. Ja vaivattomasti hän sujahtaa ohi, suorastaan lentää nyt eteenpäin. Ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs, viides, kuudes, seitsemäs, kahdeksas, yhdeksäs. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Johdossa paalupaikalla meillä on tänään paalupaikan ottaa. Hyvin ansaitun paalupaikan ottaa. Paalulta starttaa. Toisena on ajaa hänen rinnalleen toiseksi. Toisella sijalla on hänen kanssaan lähtöruudukon eturivissä toisella sijalla on on kolmantena. Starttaa lähtöruudukon toiselta riviltä kolmantena. Kolmas on sijoittuu kolmanneksi. Ne neljänneksi. Neljännessä ruudussa meillä on tänään huomisen kilpailu neljännestä lähtöruudusta starttaa on neljännessä ruudussa. Lähtöruudukon kolmannessa rivissä on rivi kolme, viides paikka ja viidentenä huomiseen kilpailu starttaa rivillä kolme ja viides lähtöruutu. Ja hänen rinnalleen asettuu kuudentena on hänen vierelleen kuudenneksi asettuu starttaa huomiseen kilpailuun kuudennesta lähtöruudusta. On ensimmäisellä sijalla, johtaa osakilpailua ja kilpailua johtaa on toisena, on aivan imussa toisena. Toisella ja toisella sijalla toisena ajaa on kolmas. Säilyttää tuntuman kärkeen kolmannella sijalla. Kolmantena ajaa, kolmantena perässä seuraa, on neljännellä sijalla. Pitää hallussaan toistaiseksi neljättä sijaa. Neljäntenä meillä on, hänen takanaan neljäntenä on, ajaa takaa kärkiryhmää viidennellä sijalla. On hänen takanaan viidentenä. Seuraavaksi viidennellä sijalla on, toistaiseksi viidentenä on, on toistaiseksi kuudes. On kuudennella sijalla. Ja kuudes sija kuuluu kuljettele, joka tunnetaan nimellä, ja hänen takanaan kuudennella sijalla meillä. On, on seitsemäs, on seitsemännellä sijalla. Ja seitsemännellä sijalla meillä on, ja hänen takanaan seitsemännellä sijalla meillä on, pitää toistaiseksi kiinni viimeisestä pistetilasta, Täydentää kärki kahdeksikon, ja kärki kahdeksikon täydentää, ja lopulta kahdeksantena on sektorilla yksi, sektorilla kaksi, sektorilla kolme. Jaguarin Antonio Pizzonia, Toyotan Cristiano D'Amato. McLarenin David Coulthard, Renault Fernando Alonso, Sauberin Heinz Harald Frentzen, Barrin Jenson Button, Williamsin Juan Pablo Montoya, Renault Jarno Trulli, Minardin Jos Verstappen, Barrin Jacques Villeneuve, Minardin Justin Wilson, McLarenin Kimi Räikkönen, Ferrari Michael Schumacher, Jaguarin Mark Webber, Sauberin Nick Heidfeld, Toyotan Olivier Panis, Ferrarin Rubens Parikello, Jordanin Ralph Furman, Williamsin Ralf Schumacher, Jaguarin Antonio Pizzonia, Toyotan Christian

McLarenin David Coulthard, Renaultin Fernando Alonso, Jordanin Giancarlo Fisichella, Sauberin Heinz Harald Frentzen, Barrin Jenson Batton, Williamsin Juan Pablo Montoya, Renaultin Jarno Trulli, Minardin Jos Stappen, Barrin Jacques Villeneuve, Minardin Justin Wilson, McLarenin Kimi Räikkönen, Ferrari Mihal Schumacher, Jaguarin Mark Webber, Sauberin Nick Heidfeld, Toyotan Olivier Panis, Ferrarin Rubens Pari Jordanin Ralf Furman, Williamsin Ralf Schumacher, Bar Honda, Ferrari, Jaguar Cosworth, Jordan, McLaren, Mercedes, Minardi, Renault, Sauber, Petronas, Toyota, Williams, BMW, BAR, Honda, Ferrari, Jaguar, Cosworth, Jordan, McLaren, Mercedes, Minardi, Renault, Sauber, Petronas, Toyota, Williams, BMW